Mika Aaltola, sinua on nähty tässä tämän kevään aikana Ukrainan sodan syttymisen jälkeen lähes päivittäin televisiossa ja haastattelupyyntöjä tulee jatkuvasti, niin miten itse olet jaksanut tätä pyöritystä? No, totta kai kun on vuosikymmeniä näitä asioita analysoinut ja valtapolitiikkaa ja suurvaltapolitiikkaa tutkinut, niin kokee vähän velvollisuuden tunnetta puhua dramaattisista tapahtumista, jotka suomalaistenkin elämää koskettaa. Ja sitten toisaalta nehän on vähän synkähköjä aiheita, niin siinä täytyy myös olla vähän nöyrin mielin sen suhteen, että mitä sanoo. Ja käyttää sitä vanhaa prinsiippiä, eli rehellisesti puhutella ihmisiä ja pyrkiä tuomaan sitä omaa ammattitaitoa esiin. No, miten tämä sota, kun nyt sitä seuraat kuitenkin jatkuvasti ja aktiivisesti, niin miten se on koskettanut sinua henkilökohtaisesti? No kyllähän, siis niin kuin jokaisesta suomalaisessa näkyy bensapompulla ja se näkyy hintojen nousussa. Mutta totta kai se koskettaa myös niiden ihmiskohtaloiden kautta, että kun kansalaiset soittelee ja kertoo olevansa huolissaan ja haluaa puhua siitä asiasta, niin mielellään ne kyllä juttelen. Ja sitten toisaalta siellä Ukrainassa, kun on seurannut ihmiskohtaloiden kautta, kaikki ei ole pelkkää niin kuin shakkilautaa tai sotatannerta tai tankkien liikkeitä ja joukkojen siirtoja, vaan se on myös siis sitä, että ihmisten arki rikkoutuu, jääväisiä jätetään ja ihmiset joutuvat erilleen toisistaan, joko väliaikaisesti tai lopullisesti. Kokonaisia kyliä tuhotaan ja kukaan ei muista enää, ketä siellä kylässä oli ja mitä heille tapahtui, niin eihän se voi olla koskematta niin kuin asioita kommentoivaa. Ja se toisaalta antaa myös hengen sille kommentaarille, että pystyy niin kuin tavoittamaan sen, mitä sota on, ja sehän on siis ihmisten arjen tuhoamista. No, millaista palautetta olet saanut nyt sitten ihan tavallisilta kansalaisilta, että tässä kun niin paljon kommentoit esimerkiksi tätä sotaa juurikin? No kyllä se palaute on siis 99% tavattoman rohkaiseva. Ihmiset pysäyttelee kaduille ja kiittää. Ja usein sanon sen, että kiitos rohkaisusta, että kun rehellisesti asioita kommentoi. Ja ehkä poikkeaa siitä perinteisestä suomalaisesta ulkopoliittisesta puheesta, joka on ollut sellaista vähän kiertelevää ja kaartelevaa, erityisesti Venäjää koskien, niin ehkä se saa myös sitten niin kuin tukea ja se kiinnostaa ihmisiä ja he seuraavat tarkasti. Se korostaa myös sitä vastuuta sitten, että miten puhuu ja miten diagnosoi sitä tilannetta ja minkälaisen niin kuin tulevaisuuden näkymän luo ja minkälaisia neuvoja antaa myös sille, että mitä Suomen tulisi tehdä ja miten kansalaisten pitäisi asiat ymmärtää. No, sinulle syntyi myös poika tässä ja tavallaan tulit isäksi, niin miten se on muuttanut tässä nyt sitten sinun elämä? No, se rohkaisee, että hän todennäköisesti näkee, jos elinaikaennusteet pitää kutinsa tämänhetkiset, niin hän todennäköisesti näkee vuoden 2100 ja itse en ole silloin enää tällä pallolla, niin se luo sellaisen tulevaisuuden vision, että elämän täytyy jatkua ja asioiden pitää mennä eteenpäin ja asioita pitää ratkaista ja pitää päättäväisesti pojalle suoda sitä, että hänen siipiensä alla olisi ilmaa, että hän löytää joko täältä Suomesta tai maailmalta sitten itselleen hyvän elämän, joka on kaikkien varmasti se kaikkein tärkein asia. Hyvä elämä ja sitä, sen vastakohtahan on se sota ja tavallaan sodan keskellä se pojan synty tuottaa siis tiettyä tyyneyttä ja rauhallisuutta. Toisaalta myös sitten vähän niin kuin nukkumattomia öitä, mutta sekin tuottaa tiettyä rauhaa päivään. No miten, kun on kuitenkin, sinulla on niin kuin todella hektinen työ ja joka paikkaa kysytään ja sitten todellakin on perhe, vaimo, pieni lapsi, useita koiria, pitäisi yrittää ehtiä harrastaakin, niin miten aika riittää kaikkea ja miten perhe on toisaalta suhtautunut tähän? No siis aikaahan se on, parasta aikaahan se on, kun saa olla lasten ja koirien ja vaimon kanssa ja mehän liikutaan yleensä yhdessä, että saadaan viettää aikaa niin paljon kuin vaan ikinä voidaan yhdessä ja kun tulee tänne Poriin, niin se on samalla maakuntamatkailua. Käydään sukulaisilla ja vähän tutustumassa Aaltolan suvun alkujuuriin tuolla Rauman seudulla. Tai kun käy pitämässä puheita sitten jossakin muualla, niin siinähän näkee mitä Mikkeli on, mitä Jyväskylä on, mitä Kuopiossa tapahtuu. Ja näkisin, että se on ihan loman kaltaista. Se on sitä, mitä niin kuin loma
ulkopoliittisen instituutin johtajalle näissä olosuhteissa nyt ikinä vaan voi olla. Eli perhe kulkee mukana, siis lähestulkoon kaikkialle Suomessa? Kyllä, ja Suomessa onneksi voi tehdä etätöitä. Eli kummatkin ollaan, niin kuin, aina kun on mahdollista ja on pakko, niin ollaan niin kuin töissä. Ja sitten kyllä osataan niin kuin uida ja pelata ja juosta ja riemuita siinä niin kuin sivussa. Että ei se niin paljon poikkea tavallisen ihmisen elämästä, että ihan tuiki tavallinen ihminen itsekin olen. No mitä kesäsi kuuluu nyt sitten, töitä tietenkin, mutta että ehditkö pitää yhtään lomaa ja millaista, mitä on luvassa? No sit nyt tavallaan tässä on lomalla, mutta se on siis lapsen hoitamista ja maailman kommentoimista ja sitten se hyvä puoli siis siinä on se, että saa sitten kiertää Suomea, että näitä puhetilaisuuksia on vähän eri puolilla ja siinä saa tavattua ihmisiä ja pojan kanssa voidaan katsella tuolla Yyterissä merenlaineita. Että mielestäni siinä on kaikkea sitä hyvää, mitä niin kuin elämään pitääkin kuulua. Että ei tämä niin kuin kesä ole ollut niitä elämän huonoimpia kesiä. Itse asiassa pojan syntymän kautta yksi niitä parhaita ja antavia, vaikka siihen liittyykin tämä julkinen huoli, yleinen suomalainen huoli siitä, miten sota kehittyy ja miten asiat tapahtuu. Että asiat nivoutuvat toisiinsa. Että ihan vakaalla pohjalla tässä ollaan, vaikka hikeä välillä otsalta pyyhinkin.